Tarviiks apua? Ei, kyllä mä tarvitsen. Muistaaksä sen kesämökkikeikan viime syyskuussa, missä säkin olit mukana? Mikä sen isännän nimi on? Korhonen. Onko se vielä laskuttamatta? Ei. Mitä tässä lukee? Korhonen. 4x VMLK. 4 kertaa VMLK. Vaan 4. Mitähän me on annettu sille alennusta? Ei helvetti. Mitä? Ei kun ihmettelin vaan. Täh? Sä olit siellä ainakin 3 viikkoa. Oli pakko vähän karsia tuntia. Laskin sen muutenkin vähän päälle. Terve, minä olen Jarmo Kähkönen Ecomilta. Tämän filmin aiheena on laskuttaminen. Se on se ensimmäinen askel, joka on osattava hyvin, mikäli yritys haluaa menestyä. Katsotaan tämä filmi uudelleen. Tämä on valitettava yleinen tilanne. Laskutukseen ryhdytään vasta viimeisessä hädässä, ja silloinkin pinkasta otetaan se helpoimmin laskutettava työ. Tässä on esimerkiksi 2 hylkyyn mennyttä lappua. Tätä ensimmäistä ei voinut laskuttaa sen takia, kun tästä puuttuu asiakas. Ja tämä toinen, tunteja ei ole merkitty, ja kirjaustapakin on sen verran epäselvä, että hyvä, että itse saa selvää. Onneksi sieltä löytyi se yksi, minkä pystyy laskuttamaan. Mitä tässä lukee? 4x VMLK. 4 kertaa VMLK. Vaan 4. Tämmöiset lippuset ja lappuset ei oikeasti auta asiaa. Jos yksikin näistä lapuista katoaa, tulee keikasta automaattisesti tappiot. Mitähän me on annettu sille alennusta? Ei helvetti. Mitä? Ei kun ihmettelin vaan. Täh? Sä olit siellä ainakin 3 viikkoa. Siinä taisi 3 viikon keikasta lähteä reilusti tunteja pois. Eikä kaikkia materiaalejakaan tainnut löytyä laskulle. Onneksi alennuksia tuli reippaasti, ettei asiakas niistä pääse sanomaan. Laskutuksen pitäisi olla sitä helpointa hommaa. Sitä miellyttävää hommaa. Hyvä laskutusohjelma on oikeasti rahantekokone. Lue lisää osoitteesta ecom.fi. Minä lupaan, että se kannattaa.